Hyvää iltapäivää tai päivää aamuun, ihan mikä vaan. Mun nimi on Jaana. Ajattelin kertoa vähän teille, mikä mua inspiroi tällä hetkellä odottaa kevättä. Eli siis mä oon vähän suunnitellut jo, mitä mä haluaisin käyttää. Ei nyt tietenkään kaikki 3 kuukautta, mutta siis haluaisin vähän silleen miettiä jo, että niinku, mitkä olisi ne jutut, mitä mä haluaisin hankkia ja mitä mulla on ja mitä mä oikeasti ootan, että mä saisin käyttää ne. Eli ne mä haluaisin vähän näyttää, että toivottavasti tekin tykkäätte. Aloitetaan. Okei, ensimmäinen on siis, aloitetaan paidoista. Elikkä siis ensimmäinen on varmaan kukkakuosi, eli mä oon siis hankkinut tämän Big Boxista. Mun päällä on tällainen. Mä ostin tän tosi kauan sitten, siis niinku varmaan 3 vuotta sitten. Ja sit mä käytin tän ehkä kerran ja laitoin kaappiin ja sit mä olin sellainen, ei enää. Mut nyt mä jotenkin löysin tän uudelleen ja tykkään. Tää istuu tosi hyvin. Eli tää on tämmönen niinku tän tapanen. Joo, elikkä kukkakuosit. Vaikka ne on ollut nyt vähän aikaa kyllä ihan joka paikassa, mut mun tuli vasta nyt sellainen niinku, että kukat. Joo. Sitten värit, mitä mä haluaisin niinku käyttää vähän enemmän, on tällainen sinapin värinen, niinku, tää on sinapin värinen toppi. Mä löysin tän Monkin kaupasta. Tää oli siis maksoi alle 10. Sitten mä olin silleen, mä otan tän, että mä tarviin toppeja. Mut sit mä oikeesti niinku rakastuin tähän väriin ja sit mä ajattelin, että tästä tulee mun kevätväriä. Seuraava paita tai paitoja, mitä mä ajattelin hankkia vähän lisää, on bändipaidat. Joo, älkää ihmetelkö, mä en kuuntele tätä. Mä oon yksi sellaisista ihmisistä, jotka ostaa vaan ne bändipaidat, joita ei kuuntele. Kaikki AC/DC, Metallica, niinku tällaiset paidat, mä tykkään niistä, mutta en mä kummiskaan kuuntele niitä. Eikä varmaan pistäiskään niinku mun lempibändin vaikka paitaa välttämättä. Sellainen ihminen mä oon. Joo, elikkä bändipaitoja. Tää on nyt tosi hassu juttu, mutta mä aloin taas tykkää peplumeista. Siis ne on ollut nyt niinku 2 vuotta sitten ollut tosi suosittui ja kaikki ne käytti niitä ja joka paikassa oli niitä. Sitten mä näin tän Big Boxissa ja mä olin silleen, että hei, tää on siisti. Et mä haluaisin käyttää näitä korkeavyötäröisten farkkujen kanssa tai hameiden kanssa tai ihan sama minkä tää näyttää tosi kivalta. Tää on niinku kivan värinen, että jos tekin haluatte peplumeita, niin suosittelen sit hankkia vähän eri värisinä niitä. Et vaikka joku sellainen väri, mitä te ette yleensä käytä, vaikka tämän värisenä tai jotain. Mut siis ne näyttää tosi hyvältä ja nää näyttää kivalta vaikka joku nahkatakin kanssa. Rakastuin tällaisia pitkiä hameisia. Eli siis tää on ihan basic musta hame. Tää loppuu mulla polviin asti. Tää on siis super duper ihana. Mä ostin tän syksyn lopussa ja mä jotenkin kaduin silloin, että mä ostin tän Virosta, Stradivariuksesta. Ja mä olin silleen, että joo, tää on ihana. Ja sit kun mä tulin kotiin, mä olin silleen, miksi mä ostin tän? Mut sitten talvella mä jotenkin niinku hiffasin, että hei, tää hame on siis upea löytö. Eli mä nyt oon rakastanut vähän pitkiä hameisiin. Eli mulla on siis tällainen harmaa Monkista. Tällainen takana on tällainen siisti juttu. Se on siis kynähame, pitkä kynähame. Niitäkin on nähty hieman. Ja mä en voida vastustaa. Farkkuihin. Eli siis farkuissa mulla on vaan yhdet, mitä mä haluaisin niinku erityisesti käyttää tai pian, mitä mä en voi käyttää nyt. On siis tällaiset. Joo, kaikilla on tällaiset revityt farkut. Mä siis revin nää ite. Nää on jotkut vanhat. Nää on siis vintage, voidaan sanoa jo näin, koska nää on ostettu joskus 15 vuotta sitten ja annettu mulle, että mä olin silleen, joo, kyllä mä voin keksiä niille jotain. Mutta miksi mä haluan näyttää nää teille, ei reikien takia, vaan mitä täällä alhaalla on. Eli siis ne on ollut tosi pitkät. Ja ensin mä oon käärinyt niitä. Mä aloin miettiä, että kuin siistiä näyttäisi, jos ne olisi vähän silleen, että jos ne on tästäkin revityt ja jos ne olisi niinku vähän ns joka paikasta, mutta en tietenkään voi repiä niin täältä. Joten tää olisi tosi kiva, että jos nää niinku pikkukankaat tai nää
olisi vähän suuremmat ja nämä suurenee, koska mä leikkasin ne vähän aikaa sitten, niin sit vähän silleen näin tekee, niin sit ne vähän silleen rapeuttaa, mut siis alkaa niinku lähtee. Sitten nää on siis vähän leveämmät kumminkin, et ne on sellaiset niinku aika niinku törpöt tai sellaiset dun. Nää oli siis mulla ekas videossa, varmaan näitte hieman osan niistä, niin siis nää on myös vintage. Nää on tällaiset shortsit, näyttää vähän hameat, tosi niinku leveät, mut siis on tällaiset. Näyttää tällaisilta poikasortseilta, joita käytettiin noin 30-40-luvulla. Eli siis jos ootte kattonut jotain historiallisia leffoja. Tällaisia on käytetty, plus tällaisia hattuja. Tällaiset maalaishousut. Tää tuo enemmän jotenkin grungy, jos ei oo sukkiksi. Jotenkin enemmän silleen, en mä tiedä, jotain tyyliä. Siinä rakkaus on myös tällainen vintage liivi. Tää on mulle siis niinku oikeesti ihan kantapäihin asti. Tässä on tällainen Jesus Christ. Siis tällainen niinku halkio tai 2 halkiota. Et silleen, et sit kun mä liikun, niin se menee silleen. Siis se näyttää ihan sairaan siistiltä. Et tässä on myös tätä kukkakuosia. Mä uskon, että jotain tän tapaisia tulee olemaan kaupoissa. Mä en oo vielä nähnyt missään, mä en oo oikein nähnyt missään ulkomaillakaan vielä, että kukaan käyttää, tai varmasti on käyttänyt, mutta siis en oo vielä nähnyt, mut mä veikkaan, että tulee. Mut anyway, jos on vaikka vähän lyhyempi tai muu tällainen niinku tosi kevyt, läpinäkyvä, seuraava. Okei, eli seuraava yksi väreistä, mitä mä tuun käyttämään, mitä mä en oo ennen oikeastaan käyttänyt melkein ollenkaan, en oo koskaan ostanut, on harmaa. Siis en oo koskaan ostanut, koska mä muistan pienenä, äiti aina sanoi mulle silleen, että joo, et toi harmaa, siis sä näytät niin kalpeelta, älä osta harmaata. Never. Sitten mä olin silleen, että no, miksi? Mä tykkään harmaasta. Mut sit mä en kumminkaan koskaan ostanut, joten nyt mä en enää kuuntele mun äitiä ja mulla on tällainen Maxi Hame. Joo. Seuraava on vähän samantapainen. Joo, ja toi on Monkis siis. Ja tää on Ginasta. Tää on myös harmaa. Se ei oo Maxi, vaan se on polvea asti. Ja täällä on tällainen halkio, joka siis on ihan niinku peppuasti. Se on läpinäkyvä. Näyttää tosi kivalta. Myös liikkuu kauniisti. Ja mä oon rakastunut tähän. Haalarit. Ja mulla on tällainen Urban Outfittersistä oleva haalari, joka siis no tällainen, minkä mä käytän valkoisten paitojen kanssa mustien ja silleen kivasti. Joo, tästä tykkään. Tätä odotan käyttää. Haluaisin käyttää. Ja siis ihan tällainen farkkuhaalari, joita on ollut aika paljon kaupoissa. Niin mun on Pull & Bearista. Joo. Ja se on siis tällainen ihan basic. Ja mä haluaisin kyllä käyttää tätä nyt, sit kun tulee kevät, niin korkkareiden kanssa, koska tää mun mielestä näyttää ihan super duper hyvältä, kun on niin kuin jotkut valkoiset korkkarit. Vikana on accessoires. Eli siis mun hattu esimerkiksi. Hattuja mä tuun käyttämään. Tällainen 20-luvun Charlie Chaplin tyylinen hattu. Paljon, aika monilla on mustana. Mä tykkään harmaasta. Nyt kun en kuuntele enää äitiä. Joo, ja tällaiset. Tää on Zarasta. Eli siis tällaisia kivoja karvasia palleroita. Eli siis jotain niinku, nyt ennen mä käytin vaan mustia, valkoisia, nyt tulee niinku värikkäitä esille. Eli niinku tällainen ja tällainen tulee olemaan mun suosikkeja. Yes. Siinä oli sitten kaikki, kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa.